Nyt mä teen tämmösen pienen mausteseoksen tänne, niin saa tehtyä sit aina vähän joulukahvia. Eli pikkusen vaniljasokeria. Mä en laita hirveästi, kun mä en tykkää, että on sokerissa, kahvissa sokeria. Sitten kardemummaa. Mä laitan sitä suunnilleen saman verran kuin vaniljasokeria. Ja sitten viimeisenä kanelia. Sitä kans suunnilleen samaan verran, pikkusen enemmän kuin noita muita aineita. Sekoitellaan sitä pikkusen. Ja tätä voi siis laittaa ihan kahvin sekaan jo niin kuin siinä vaiheessa, kun lähtee kahvia tippumaan. Mutta mulla kun on nyt kahvi jo tippunut, niin mä tipautan tämmösen pienen lusikallisen tällaiseen isoon mukiliseen. Meillä on täällä kahvi, maitoa, koska käytän aina maitoa. Ja sitten tommonen pikkunen lusikallinen. Sekoitetaan se sinne kahvin sekaan. Ja joulumaku.